etutolpan puolelle tilaa, kun Mosik jättää kunniakujan. Kovač pystyy tilanteen kuitenkin selvittämään. Barshin, Zubov ja näin on Tšekki täysilukuinen. Polasek ja kiekko on maalissa saman tien, kun Tšekki tulee täysilukuiseksi. Ei näe siinä Jakub Kovač, mistä kiekko tulee. Katsotaan hidastuksesta, miten se oikeasti. Ei siinä osu. Zubov häviää aloituksen ja Tšekki saa vielä tässä erän viimeisellä minuutilla saumansa. Simon ei saa kiekkoa itselleen. Venäjälle avautuu 2-1. Zubov odottaa syöttöä, mutta sitä ei tulemaan. Tulee fantastinen Grigorenkon rystynosto, joka painuu etuylänurkkaan ja Venäjä siirtyy 2-0 johtoon. Erän viimeisellä minuutilla, olipa upea. Ja kyllä siellä Jakub Kovač saa katsoa nyt. Pakka pettää ja sijoittuminen on kyllä pahasti pielessä tässä tilanteessa. Etukulmassa on järkyttävän paljon tilaa. Ja siinä jokaiselle junnulle myöskin mallinäytö siitä, että kuinka se rystyveto lähtee. Se lähtee todella. Iskenen Sarkovin lavan yli, nyt on Tšekki täysilukuinen. Ja saman tien pyrkii hyökkäykseen Kolarz. Menettää kuitenkin kiekon päädyssä ja nyt karkaa venäläinen läpi ja nyt on paikka ja siellä on Jegor Jakovlev, joka siis yleensä pelaa puolustajana, mutta nyt tässä ottelussa on siirretty nelosketjuvaita hyökkääjäksi. Nousi viime kaudella maaliin. Tšekillä oli siinä tilanteessa vaihto kesken. Nopea venäläispurku ja avaus. Ja Jakovlev pääsee nokikkaan Jakub Kovačin kanssa ja tuloksena on Venäjän 3-0 maali. Tšekille aloitusvoittaja nyt tarjotaan Tšekille sitä mahdollisuutta tulla tähän peliin mukaan, kun ottelun puoliväli on jo ylitetty. Se edellyttäisi nyt Tšekiltä sitä kavennusmaalia ja sieltä se tulee. Siihen ei montaa sekuntia tarvita ja kohona pistepörssin kolmonen Jan Kolarz kiskaisee lähes nolla kulmasta etu-yläpömpeliin ja kaventaa lukemiksi 3-1. Siinä pudottaa se Stanislav Kalimova polvilleen ja sieltä kilpikäden selän kautta kiekko pomppii luottamuksella ja saa yhdellä kädellä huitaistua kiekko vielä kohti laitaa, mutta nyt on Tšekin vuoro yrittää. Satovic. Kiekko jää onnekkaasti Satovicin haltuun. Burmistrov vääntää että vastaan, mutta Satovic pystyy pelaamaan maalin edustalle ja pystyy pelaamaan Erik Rnalle maalipaikkaan ja Tšekki tulee maalin päähän. Satovicilta aivan kertakaikkisen erinomaista pelaamista. Odotteli siellä aikansa, että joukkuekaveri Vantaimerilla pääsee hyökkääjä noin läheltä yrittämään. Ei siinä Kalimovilla ole mitään jatkoajallakin. Ruotsin on se tämän turnauksen kakkonen. Näin tämä ottelu saadaan vihdoin päätökseensä. Tšekin ottelut päättyvät siis niin, että se hävisi Ruotsille 4-6 Prahassa pelatun ottelun. Torstaina, lauantaina tuli Leijonilta Kuokkaan maalein 2-3.